painetaan tota juttua. Me jäätiin tänne. Oh. Oh. Hmm? Aha! Aha! Ho ho! Yeah! Let's do it! Ta-da! Mikä tuossa nyt mielenkiintoista? Oh yeah! Oh. Yeah. Rahan pissiä. No voiko nyt tuhota se? Tell me. Se onko se oli se hämähäkki, mikä on tunnet, jos se on hämähäkki. Mä oon ihan innoissani. Me nähdään vielä lisää näitä. Jos to, olkaa silmät karkkana. Ai niin, ja painakaa tykkästä tähän videoon. Niin kuin aina mä sanon. Sama juttu. Kello päällekin. Luoksenne. Okei. Mikäs täällä? Mä kuin mä tätä tätä. Mikä tuo on? Ai. Toi huppi mä en. Viimeen sut. Tuo on hassu. Tässä sulla slashia. Ai. Chiikas kahden ja katso, että tähän juoksee aika hullua vauhtia. Wow. Luigi. Oh, yeah. Ihanaa. Tulehan nyt, pikku kakara. Wohoho! Wow! Oho, se silmät on tommosia pikruisia. Wow! Mikä ihmeeksi? Mä ihmeen sun silmälasit. Mä teen sulle näin. Oho. Oja. Toikö? Bo. Oja. Oja ma. Teijeru. Su. Suku suku. Sike sike. Wow! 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 Jesus, size. Yeah.
tässä paljon yllättävää. Näettekö sama kuin mä? Come here, my fishy, fishy, fishy. Thank you. Money, money, money. Onko sä vähän laatikota naamaasi? Oi! Tänne piku, pisi, pisi, pisi. Kaunistahan tämähän on. Et kyllä mene sen. Oho niin! Löydettiin sen heikkous. Anna olla. Sehän on jo tehty. Me tarvittiin voittaa. Otan ne. Ykkönen ja pitonen. Joku 7 vai? Erikoinen numero. En ymmärrä yhtään. Eikö se ole 1? Voimaa meille. Se on voima. Tai... No just. Sepä rikko lattian. Mä muistan, että mä olin sitten pitkästä aikaa tuohon päässä. Sitten kun meillä oli silloin vähän vanhempi peli, se oli ennen tätä. Eten tuo Switchi, niin se oli tämä musiikki. Oh, no.
Siellä on vain yksi hommas. Luigi? Se on vähän kuin klovnin nenä. Miten sinä oikein noista silmän laseista? Vähän erkoisit silmän lasit. Genru Petiti, Odo. Noji Bigabi, Ui, Omega. Omega, Luigi, Odo. Yabo yabo, hop hop hop. Oya, Oyama, hey hey, ui. Hoppo, cha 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 cha. Hoppo, cha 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 cha. Haha, got it. Tuohan on aika punaista asiaa, mikä tulee pyöri. Varmaan hänen kirjempi väri on punainen, koska kaikki on punaista. Vähän läpit. Keiru poe, happu. Keiru petiti, odo. Onka? Tämä oli tuoli, mikä se mihin se istuu. Voi rakata vaikkapa leikossa tommosen. Mikä tuo? Aha. Aika pieni roska. Käti. Nice. Kekirkykyke. Mitä tollasella roskalla oikein tehdään? Täyttää jotain semmoista, en tiedä. Mennään vaikka tänne. Yes. Ja yksi bossi. Yks tommonen erikoinen biisi. No, mennäänpä sitten suoraan asiaan. Pölyä sun naamaa. Eikö nää ku... Eikö nää just... Wow. Aha. Miten tämmöses voi olla? Mhm. Meillä slashitään. Näin. Tänne tuo rikko. Missä se bussi? Mehän tultiin bussilla tänne. Roskiksessa rahaa. Wow. Täällä ei oo mitään.
kaikki. Täällä on lisää rahaa. Tuho söin pesuainetta. Mistä mä sanoin? Täällä on paljon rahaa. Miten tämmöisessä paikassa voi olla niin paljon rahaa? Interesting. Tämä hämähäkkeellä on rahaa. Tämä hämähäkki rahaa. Kiitos. Hämähäkki rahasta. Au. Menepä tähän. Lehdessä rahaa. Se lehtiraha. Rahapuu. Rahapuu. Siso tynnyri olikin tommonen. Oh yeah, here we go. Vitonen. Aika paljon. Kuinka paljon tuo jaksaa kepua? Se on suu varmaan tulee kuivaksi. Onko siellä edes jano? Onko mulla edes jano? Tarikoista. Mario. Hä? Mario. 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 Mistä? Minä ykköselle. Mua pelottaa. Mihin se vie? Mihin se vie? Everybody can tell me. Tähän voi luottaa. Ei olemme tultu tänne. Mikäs tää on? Ha ha ha!
tänne. Täällä ei siis mennä mitään asiaa. Mennään sitten tätä vitoselle. This is becoming creepy deepy. Oh my god, this is so creepy. Täällä on ikkuna. Eh? Oh. Eh? Yellow? Oh my god, kuulkaa katsojat. Tämähän on ihan interesting. Tää on ihan kaunista, kun onkin punaista. Kohta mä itken, kun tää on niin punaista. Goodbye. Mulla ei ikinä. Joo. Oho, mitä me syötiin? Mitäs tän syötiinkään nyt? Mihin tämä vie meikäläisen? Poissa. Minä... Oi, voimmeko ottaa tämän mukaan? Nyt kun on yrittää jotain tekee, niin noin tulee tosta. Arsuttuvat kaverit. Yeah.
Sehän oli bordellia. Onko nyt please mennä? Kiitos. Seuraavaksi Marjon. Tää Marjo. Goodbye. On nyt hommat kesken vielä. Hello. Onko tää mun huone? Se on paljon erikoista. Kaikki täällä. Sun päiväsi on ohi. Tyttö. Tuo, onko se mun huone? Ah,
Tää taitaa olla mun huone. Hello. Mennäänkö katsomaan sitten, missä se oli toi tyyppi pistämässä hampoita? Se oli sitten, se on sitten tämä. Armoja vähän suuri. Onks tää enää ketään? Täs näkyy mun mellakkaani. Otetaan tämä, jos täällä on jo kummituksia. Heittää suoraan tänne eri naamaan. Kolla. Siellä oli vähän erikoista touhua, ne leikki vessapapereilla. Tutkitaanpa, onko täällä vähän... Mitä tämä verran nähdään eteenpäin? Wow. Tää on tästä. On aika paljon sydäntä. Mitä vielä? Oh no. Kai se Luigi Hamsu, missä se piti aivastaa. Oh, yeah. Yeah. Oh. Oh yeah. Seuraa osuus kolmonen. No selvä, selvä. Pitääkö mennä hänen luo vai mitä?
Ho-ho! Mennä sitten luo. Hoppu, ulaka! Cha-cha-cha-cha! Oho! Wow! Ororo, odo, pan-pan! I luigi. Ororo odo pan pan. Keiru poe hoppu. Unga luigi odo. Oya oyama hei hei ui. Odo pan pan. Suku suku ui. Cha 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 cha. Mamba, poi, hoppu, genru, bejiji, sike, sike, suku, suku. Oki, oki. Hoppu, umaka, cha-cha-cha-cha. Hoppu, cha-cha-cha-cha. Ja samana vettä. Blah blah blah. Pois täältä. Tultiin tänne joku luigin takia. Lattata toisen takia. Wow. Ja. Ja. Stay on that.
on vettä. Avaan nyt se portti. Sinut. Kiin. Mä pelätän. Meillä on yksi. Saanut nyt. Mä pitää nyt päästä täältä eteenpäin. Mä oho. Tähän on aika hieno avain. Mä tykkään tosta, se on aika hieno väri. Terpii, mistä päästään täältä eteen? Mistä päästään? Se kuuluu Luigille. Se on mun sisällä se avain. Outoa. Riippitiipi. Älö ääni. Se on tämä. Osoitat minun enää. Nyt tapahtuu hirveitä sun. Teille. Sehän on kunnon kaveri. Siitä. Harmoja vähän. Mä arvasin, että sun pitää koska. Tytöt tykkää sydämistä. Mitä? Mitä tossa? Oh my god, tätä onko mä näkuja?
No niin, pistä itteeni. Iso. Ei se ole. Ei se ole. Oh my god. Oh. Mikä tuo on? Tulkaa katsoa sitten, kun mä oon haitannut nämä tyypit, pikkutyypit, niin siitä on. Sitten voimme opettaa video. Yeah. Sehän on aika helppoa. Rahaa. No. Kerrotaan kaikki rahat, mitä nähdään. Mikä tuo on? Pyydetään tästä, niin sitten voimme... Paljon haavuja täällä oikein on. Anna olla. Okei. Tietos ainakin rahoista. Olen rikas. Kuulkaa katsojat. Oh, ho, ho, yeah. Voimme nyt, kuulkaa, lopettaa videomme. Ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Ja tämä varmaan toivottavasti tykkäsit tästä videosta paljon. Olen tosi onnellinen, jos te katsoitte mun videon loppuun ja tällaista. Niin me nähdään seuraavassa videossa sit ihan just. Tai video voi jo päättyykin. Nähdään seuraavassa videossa.